ihan syystä siinä on ne 2 yleensä. Kysyy kyllä yli. On joskus, mä muistan milloin kauan sitten joutui myös sahaamaan yhdellä, kun se oli vaan yhdellä kiinni, musta mitä se meni hukkaan se toinen eikä ollut sitten siihen hättään. Oli enskaa kyllä tehnyt, ettei se sieltä niin hirveästi huolta. Mulla ei ollut ipumaksa, eli pitää tappaa näädöö. Ota lääkkeet. Joo. No jalaka kipeä ja sitten pää meinaa olla vähän kipeä, kun tuo vasemmalta puolelta niskajumissa. Yleensä se on oikealta puolelta aina. Mä vähän ihmettelin, mikä homma tää on. Jalkaa pipi, kun lituuskoisen portaalla. Ajokone kuskeli sillä, että pitäis lääkäriin mennä sairauslomalle jäämään, että minä en oo kyllä mihinkään. Minä en mihinkään sairauslomalle on jäämässä kyllä. Se on kyllä ihan mahdottomuus. En varmasti päästä ketään muuta pirkkaa hitelemään nyt tällä. Jompe, älä huuata niitä kun ne flippaa ne ituhipiksi vähän vähän se on tommonen länkylä, mutta löytää. Kyllä, tuo ei vältä. Aina vähän voi, no aina voi vähän huolta.